Kertojen ääni podcastissa sukellamme kirjallisuuden ja kirjoittamisen nurjalle puolelle. Tämä podcast on osa Aalho Mediaa ja minä olen Jukka Aalho. Tänään vierana yrittäjä ja yritysvalmentaja Petri Eklund. Kaksi osan sen sarjamme ensimmäisessä osassa syvennymme generatiivisen tekoälyn, hyvien syötteiden ja kirjoittamisen maailmaan. Jakson lopussa myös käytännön hyviä vinkkejä teho syötteiden tekoon. Tervetuloa ääni äänipodcastin pariin. Tässä jaksossa mennään jälleen kerran tulevaisuuteen tai oikeastaan siihen nykyisyyteen, mitä me nyt elämme aiheena. Luova työ, tekoäly, kirjoittaminen. Vieraana yrittää Petri Eklund. Tervetuloa Petri. Kiitos, kiitos Jukka. Mukava olla täällä jälleen. Niin, ja, kannattaa, aikaisemmin ollaan puhuttu puheenpitämisestä, linkkaamme sen tuonne jakson tietoihin, kannattaa sekin kuunnella. Ja nyt puhutaan, no varmaan puhutaan, voidaan, puhua myös puheen siinä mielessä, että no, nythän ei tarvitse enää itse keksiä sitä, että mitä, mitä sanoa. Voi mennä tietokoneelle ja sanoa, kirjoita minulle puhe. Mutta minä herään aina aamulla ja mietin sitä, että no, tuleeko tänään hyvä päivä, tuleeko tänään hyvä kuukausi. Niin, niin lähdetään nyt liikkeelle siitä, että miltä näyttää Petri Eklundin tulevaisuus. Näyttääkö se valoisalta, onko siellä mustia pilviä, miltä se näyttää? Kyllä tulevaisuus näyttää valoisalta. Mietin tuossa näin äh, matemaattistaustaisena ihmisenä, että montako kymmentä tuhatta lumenia laitetaan tähän diskiin, mutta sanotaan, että kyllä – Kyllä sillä hyvin elämän valaisee, että täällä maailmassa tapahtuu paljon mielenkiintoisia asioita ja ennen kaikkea jakson aiheen tiimoilta nyt niin vauhti on niin kovaa, että siinä täytyy jopa olla varuilla, ettei vauhti sokeus iskee. Kyllä tässä ollaan hyvillä mielin menossa eteenpäin ja, ja sanotaan, että elämme mielenkiintoisia aikoja. Hmm. Mistä tuntuu, että noin, ainakin noin puolitoista vuotta, ehkä kaksi-kolme vuotta... Olemme eläneet mielenkiintoisia aikoja ja luultavasti myös ennen sitä, M mutta kirkkaus sokeus iskee. No, määritellään kuitenkin Petri Eklund niille, jotka eivät ole sitä edellistä jaksoa niin Kuka on Petri Eklund? Äh varsinainen taustapiru ja puhemestari, jos näin ajatellaan. Mulla tosiaan itse yrittäjänä toimin tällä hetkellä ja www.taustapiru.fi löytyy sivusto. Ja olen nyt ihan itsenäinen yritysvalmentaja, tekoäly, intoilija ja tarjoan nyt sitten tekoälyn liittyviä valmennuksia yrityksille. Ennen kaikkea tällaista sanotaan että promptaukseen ja siihen, että kuinka niistä saadaan se maksimi hyöty käytännönläheisesti. Et akateemikot ja tuomionpäivän julistajat niin löytyy sitten muualta. että itse olen päättänyt tarkoituksellakin pysyä vähän siitä keskustelusta irti ja tällä hetkellä tosiaan sitten ihan koulutan, Näistä aiheista plus sitten vähän, vähän, muillekin tahoille sitten erinäisistä muista aineista. Tämmöinen vähän niin kuin hyvin generalistinen ihminen ja, ja sitä kautta olen nyt päättynyt, kun jonkun verran puhe kulkee ja asiakin saattaa tulla siihen mukaan, niin tosiaan koulutusalalle sitten, että yritysvalmennuksia, yrityskoulutuksia ja sillä puolella paljon tekemistä riittää olen kyllä nauttinut. Mm, no niin, oikea hahmo tänne kertaan niin podcasti. Ja, ja tämän päivän aiheena Meillä aikaisempiakin tekoälyjä ollaan vähän kosketeltu sieltä täältä ja on aamukolleja ja on kirjailijuuden tulevaisuutta ja kaiken muista. Kyllähän tämä, tämä aihepiirihän, se täällä elää meidän ympärillä. Mutta että etenkin tällä kertaa tänään nimenomaan sitä tekoälyn käytäntöä kuulostaa juuri siltä, että no mitä siellä tehdään nyt. Ja etenkin tekoäly ja luova työ. Ja, ja määritellään nyt ehkä vaikka jonkinlainen generatiivinen tekoäly ja, ja, ja luova työ. Ni, niin lähdetään Kuitenkin liikkeelle siitä, otetaan tämä meidän laumamme kokoon siinä mielessä, että joku on nyt vaikka tähän asti päässyt elämässään, että no, tekoäly sitä, tekoäly tätä, minä istutan lantui. Niin, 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 niin lähdetään, kuitenkin, lähdetään kuitenkin liikkeelle siitä, että no mitä se generatiivinen tekoäly, mitä se kaikkea on syönyt sisälle. Sehän on sellainen vastaus, että jos laitetaan noin niin kuin ihan kaikki mitä se on syönyt sisälleen, niin meillä ei taida aika ja jaksot riittää siihen. Mutta kiteytetään, tehdään semmoisia aika karkeita yksinkertaistuksia. Äh, generatiivisesta tekoälystä kun puhutaan, niin sehän on käytännössä ohjelmisto, jota on opetettu dataalla ja joka ottaa vastaan sitten ihmiseltä tällaisen selväkielisen syötteen eli promptin. Tulkitsee sen ja sen perusteella sitten generoi riippuen mallista tekstiä, kuvia, jopa videota. Videota jollain tasolla nykypäivänä pystytään. Ja jos nyt puhutaan nimenomaan tekstin generoimisesta tähän alkuyhteyteen, niin tunnetuinhan näistä malleista on tänä päivänä. On chat-gpt, joka nyt sitten on kaikista tai kaikkien asiaa vähänkään seuraavien huulilla. Ja ajatus on siis se, että sinne voidaan antaa ihan selväkielinen suomeksi, englanniksi, käytännössä millä tahansa yleisellä kielellä tällainen tosiaan prompti, joka pyytää sitä jotain tekemään, että esimerkiksi Kirjoita blogipostaus aiheesta sisältömarkkinointi. Jos annetaan vaikka tällainen, niin ihan tällaisella yksinkertaisellakin promptilla, niin ChatGPT käytännössä kirjoittaa sinulle blogipostauksen tästä aiheesta. Ja sen laatu voi vähän vaihdella, että jos pyyntö on tällainen yksinkertainen, niin sitten tietysti kirjoittamisen ammattilaiset, jotka tätä herkällä korvalla kuuntelee ja pohtii, että no, mikä sen laatu on, niin voi olla vähän keskinkertainen, mutta, mutta, mutta sanotaanko se, että se sieltä tulee? Ja sen verran en malta olla menemättä pienen teknisen yksityiskohtaan tai tekniikkaan, vaikkakin katsotaan kuinka se karkottaa porukkaa, kun ruvetaan puhun todennäköisyyksistä. Mm. Niin näähän on jänniä nämä kielimallit, eli se on tämä tuota, LLM on käytännössä Large Language Model, on sitten se, mitä, mitä siinä tavallaan on se yleisnimi näille. Ja sitten tämä GPT, jos nimenä miettii, se on Generative Pre-trained Transformer-malli. Ja näiden ajatus on oikeastaan se, että kun se saa sen promptin, se tulkitsee sen ja rupeaa sitten sen aineiston, mikä sinne on syötetty, eli kirjoja, blogitekstejä, käytännössä internetistä valtavaa valtava määrä dataa, niin se rupeaa heittämään noppaa siellä. Eli siellä on tällainen ihan kehittynyt malli. Malli, joka muodostaa todennäköisyysjakauman seuraavista todennäköisimmistä sanoista, ja se aina sitten käytännössä valitsee todennäköisyydellä painottaen sitä, niin kuin tietyillä sanoilla suuri todennäköisyys, toisilla pieni, niin valitsee sieltä, että mitä sanaa sitten pistetään seuraavaksi siihen tulemaan, ja kun se data on, sitä on niin paljon, niin käytännössä tämä malli tuottaa järkeviä vastauksia siitä. Ja tekoälyllä tällaisella kielimallilla ei itse asiassa ole älyä, että siinä mielessä suomeksi tämä on vähän harhaan johtava, koska ei se chat GPT osaa oikeastaan ajatella mitään, siellä ei ole minkäänlaisia kognitiivisia kykyjä tai algoritmeja, vaan, vaan ohjautua siihen dataan, mikä siellä on, niin se todellakin ihan sitten kärjistäen nopanheitolla tuottaa niitä vastauksia. Ja se malli vain on sen verran sivistynyt, että niin sanotusti todennäköisyydet ovat nyt tällä kertaa aina sen mallin puolella, että se sen avulla pystyy tuottamaan tosiaan sitten fiksuja järkeviä vastauksia, sisältöjä ja muita. Että hyvin semmoinen, sanotaanko, että karkea ja vähän brutaalikin yksinkertaistus tässä. Mutta tämän tyyppisestä asiasta siellä loppujen lopuksi on niin sanotusti konepellin alla kysymys sitten. Et sitten. tarkempia tietoja täytyy lähteä kyselemään joltain alan koodaajalta tai muulta niin sanotusti IT-kaverilta. Mm. tämä tähän? Mm. Samalla voi pyytää apua tulostimen asennuksen ja sen korjaamiseen samalta henkilöltä. Ehkä gpt chat gpt voisi. No, no, tämähän on mielenkiintoinen teema siinä mielessä, että okei, Tämä minulle se on jotenkin ehkä pelottaa tai pelottava, järisyttävä ajatus ikään kuin se, että sellainen laite, sellainen kone, sellainen ohjelmisto, sellainen kielimalle, joka ei varsinaisesti ole älykäs, ei, ei oikeastaan tiedä mitään. Niin että kuinka hyvää tavaraa se pystyy sitten kuitenkin tuottamaan. Minun se on jotenkin pelottava ajatus siinä mielessä, että mitä sitten, jos se kun se vielä tästä kehittyy, niin mihin se sitten oikein pystyy? Se, on, se onkin hyvä kysymys ja sanotaanko, että tässä vaiheessa sitä on... Hankala ennustaa, mutta kehitystahti on ollut niin kovaa nyt, että tuota ensimmäinen OpenAI, joka nyt on tämän ChatGPT kehittänyt yhtiö, niin sen ensimmäinen GPT-1-malli julkaisti jo vuonna 2018, eli siinä on nyt niinkin pitkä aika kuin viisi vuotta, kun ensimmäinen tällainen malli on syntynyt, ja itse asiassa ChatGPTn ensimmäinen prototyyppiversio tuli ulos 30. marraskuuta 2022, eli tätä äänitettäessä aika lailla puolisen vuotta sitten. Ja kun katsotaan, että miten se on sitten kehittynyt, siinä tuli, se tuli käytännössä GPT-3-mallin päälle, nyt on GPT-4 menossa, jossa on jo sitten, tuota, nyt en ulkoa muista paljonko sitä dataa oli, mutta se on siis valtava määrä kaikkia dataa, niin tämä kehitysvauhti on ollut todella eksponentiaalinen. Ja nyt sitten, jos se jatkuu tällaisena, niin mulla on vähän semmoinen kutina, että jopa on hankala ennakoida, että mitä siinä tapahtuu ja, ja vähän epäilen, että ne voi olla niin kuin sanoit Jukka, pelottavan hyviä mm. nämä tilanteet, koska jos algoritmit tai kun algoritmit kehittyy, dataa ehkä saadaan enemmän tai, tai ehkä se määrä ei enää ole sanotaan karsiva tekijä. Ne kai, suurin piirtein jo kohta koko internetin datan on niin sanotusti syönyt, kun, kun vähän sen taas kärjistetään, niin se on myöskin sitten se datan laatu, että paljonko siellä on sitä oikeaa dataa ja Paljonko väärää dataa, niin ratkaisee. Mä, mä epäilen, että tällaisten, nyt sanotaan vähän ikävästi, mutta niin sanotusti tusina kirjoittajien tuolla aika, jotka osaa tehdä perustekstiä ilman mitään syvempää ajatusta annetusta jutusta ihan hyvää, niin heidän työpaikkansa voi olla aika ahtaalla. Että kyllä, niin sanotusti varmasti niin tämä ihan työelämäkin tulee muutaman vuoden sisällä aika isoon murrokseen sen kanssa, että mitä nyt sitten tällä, tällä tekoälyllä tehdään. Että kyllä mä olen aika varma, että mennään muutama vuosi eteenpäin, niin jos kehitetään ihan tällaisen kirjoittamiseen erikoistunut malli vielä, mikä ei tämmöinen geneerinen malli, niin kuin nyt GPT pyrkii olemaan kaiken kattava kielimalli, vaan vaikkapa esimerkiksi tarinoiden tai satujen, lasten kirjojen kirjoittamiseen kehitetty malli, joka on opetettu tekemään pääsääntöisesti sitä, niin Veikkaan, että semmoisia perustasoisia, ihan ok, lasten satukirjoja, niin pystytään ruveta tekemään sitten aika liukuhihnalta. Mutta heitetään vähän vastapalloon kysymys, että mitä sä olet mieltä sitten, onko tällaisessa kirjassa enää sielua? Mm, niin. Minä olen sitä mieltä, että no, siinä on yhtä paljon sielua kuin siinä ihmisen tekemässä. Sitten kysymys kuuluu, että onko siinä ihmisen tekemässä siellä. En tiedä. Onhan siinä ihmisen tekemässä, Sen on parempi tarina. siinä on, että siinä on se ihminen, jolla on ollut niitä jotakin vaikeuksia elämässä. Sillä on se joku tarkoitus, miksi se on tehnyt sen kirjan. Se on se joku historia, mihin se sen lastenkirjan vaikka perustuu. Niin, semmoinenhan puuttuu sitten sieltä tekoälyn tekemästä. Ja kysymykseksi jää sitten, tai, tai minä voisin kuvitella näin, että kun mennään sinne bisnesmaailmaan, ne yritykset maksimoi voittoa, oletettavasti ainakin jonkun teorian mukaan. Niin, niin, siellähän sillä tarinalla ei ole niin merkitystä, että se pystytään rakentamaan siihen päälle. Tässä se on se yrityksen tarina tai jotakin muuta. Mm. Mutta sitten kun on ihmisiä taiteilijoita, niin, niin heillähän ei oikeastaan ole muuta kuin se heidän oma tarinansa, se heidän identiteettinsä, heidän brändinsä, mikä se nyt onkaan. Niin, niin en suoraan näe ehkä sitä, että, että tämmöiset kielimallit tulisi suuria kirjailijoita, taiteilijoita paikkaamaan tai syrjäyttämään, mutta nimenomaan just semmoinen tietty tekstin tuotto, mm. niin, niin, sehän varmasti, varmasti sieltä katoaa. Tai no, esimerkkinä tämmöinen, muistaakseni olikohan vuotta 2017-2018, tilasin mm. tilasin Fiverista blogiini, niin testasin sitä Fiverr, se on halpuutuspalvelu, taitaa olla vieläkin, jossa noin viidellä dollarilla vielä eurolla saat Käytännössä ostettuaan vaikka minkälaisia ikään kuin halpatyöpalveluita. Esimerkiksi blogijuttuja silloin nostin. Ja tilasin mm. silloin, en muista, olikohan jossakin Itä-Euroopan maissa oli yksi niistä kirjoittajista, ja tilasin blogijutun sieltä englanniksi. Mm -hmm. ja, ja se teksti, mitä sieltä tuli, sinne ei ollut, sen ei ollut sen varsinaisesti mitään järkeä. Se ei ollut edes niinku todennäköisyyksien mukaan mitenkään järkevää. Se oli, mm -hmm. se oli todella huono. Ja, ja muistan silloin, että ajattelin näin, että, no, että minun työni, Ikään kuin kirjoittajana, copywriterina viestiän on vielä turvassa, koska se mm. viidellä dollarilla saa tämmöistä teksti. Mutta nyt sitten, jos nämä samat tyypitkin käyttää vaikka chat GPT ja ovat oppineet sitten promptaamaan mm. ja, ja saamaan sieltä ulos jotakin, tai ostaneet itse viidellä eurolla jonkun promptisetin, jossa vähän niin kuin mallinnetaan sitä, että mm. miten saa hyviä lopputuloksia, niin, niin sitten ne. Heiltä voidaan ostaa sillä samalla viidellä dollarilla ikään kuin sen ihmisen viimeistelemä mm. teos. Niin, niin, niin se on ehkä semmoinen juttu, mikä sitten, voisin kuvitella, että, että vie sitten meitä, no ainakin suomalaista tekijöitä siinä mielessä, että, että kun vielä tarvitaan, tarvitaan monesti se ihmisliima siihen, joko viimeistelee tai sitten on se yhteishenkilö tai joku, niin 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 se saatetaan sitten vielä ulkoista jonnekin muualle, en tiedä mitä tapahtuu. Mutta kuitenkin sulla on kokemusta sieltä yritys, monesti näissä tekoälyjutuissahan se menee vähän semmoisesti, että on, oh, se tulee kirjoittamaan miljoona robottista erottista Twilight-kloonia ja sitten kaikki että no ei ole vielä näkyy. Hmm. Mutta että mitä siellä kentällä on jo näkynyt, mitä siellä tapahtuu nimenomaan ehkä generatiivisten tekoälyjen ja, ja kirjoittamisen osalta tai viestinnän ikään kuin. Jos ajatellaan yritysmaailmaa, niin siellä se selkein ja nopein käyttökohde, mihin nyt esimerkiksi juuri chat-gpttä voidaan käyttää, on näiden erilaisten verkkoon tulevien sisältöjen tuottaminen, esimerkkinä blogikirjoitukset, sitten vaikkapa lehdistötiedote sosiaalisen median postaukset, näin eteenpäin. Tämä, on tämä ChatGPT tuntee yllättävän hyvin näitä rakenteita, että kun sieltä pyydät, että teepä minulle linkedin aiheesta jotain, niin sieltä tulee ihan oikea mittainen, mikä mahtuu siihen postaukseksi, ja se käyttää käytännössä sellaisia suosittujen LinkedIn-postauksien kaavoja, että siellä on sitten käytetty emojeja jonkun verran selkeyttään, kun linkkerissä ei ainakaan tällä hetkellä pysty formatoimaan sitä tekstiä, että sinne Saisi otsikoita tai poltauksia, niin se käyttää emojeita ihan, siis tuottaa siihen vastaukseen, osaa loppuun laittaa jonkun ehkä vähän jenkkityylisen CTA, call to actionin tällaisen, että kommentoi tähän, mitä mieltä olet ja näin eteenpäin. Niin kuin tällaista tavaraa sieltä voi tehdä. Ja mä oon näitä itse asiassa, tämä kiinnostaa itseäkin tietysti yrittäjänä, että kuinka kun itse, itse en ole mestarikirjailija ja kirjoittaja, että kirjoitan omalla uskollisella tyylilläni tavaraa tulemaan ja sitten kun vaimolleni, punaikunnan paholaiselle Henna Eklundille niitä näytän, joka sitten taas on sisällön ammattilainen, niin se vähän naureskelee mulle ja sanoo, että mulla on substantiivitauti. En tiedä, mitä se tarkoittaa. Varmaan kirjoittaa vähän liikaa substantiivia ja vähän mutta joka tapauksessa niin tavallaan se kirjoituksen taso on se tietynlainen, mikä tulee. Mutta sitten kun ajatellaan, että haluaisin kuitenkin saada sellaista laadukasta sisältöä tuonne, niin olen itse ihan opetellut blogitekstejä, linkkaripostauksia ja muita, niin sillä lailla juurikin promptaamaan hyvin, eli kertomalla aika täsmällisesti. Ja mulla on tällainen tietty tehopromptikaavo, millä pystytään rakentamaan semmoinen pitempi, Prompti, jolla saadaan sitten ikään kuin kohdennettua sitä vastausta paremmin, niin se tekee, se tekee, ihan järkeviä postauksia, siis sanotaanko, että melkein suoraan sellaisia, jos nyt ajatellaan vaikka, vaikka blogipostausta, otetaan se on vähän pidempi ja siinä usein on, on muita elementtejä vähän sen, niin se tekee sellaisena, että lähes voisi kopipastella laittaa sinne, mutta tässä tulee sitten sellainen ehkä nimenomaan suomalaisia kirjoittajia kiinnostava asia, niin tämä meidän kielialue on sen verran paljon pienempi, että loppujen lopuksi niin se chat GPT, ihan tämä GPT-4-mallillakaan nyt, niin ei pysty tuottamaan sellaista tekstiä suoraan, joka niin läpäisisi äidinkielen opettajan tiukan seulan, vaan sinne saattaa eksyä pikkusen väärää sijaamuotoja ja hieman hölmöjä lauserakenteita tällaisia, että sanotaanko, että suomalainen kirjoittaja on enemmän turvassa kuin englantilainen kirjoittaja tai englanninkielinen, koska, koska, Suomessa vielä, niin minusta se, se vaatii viimeistelyä ainakin tällä hetkellä, että siinä on hyvä ihmisen käydä se läpi, vähän strukturoida sitä, ehkä, ehkä niin kuin lausun rakenteita tällaisia, mutta se mikä siitä tulee, niin se sisältö, miten se rakentaa ja mitä halutaan sanoa missäkin kohtaa, niin tulee Siis todellakin jo, en tiedä onko se pelottava oikea sana, mutta hämmentävän hyvänä siinä. Ja sitten kun on kokeillut englanninkielisiin teksteihin ihan, että pyydän vastaavan englanniksi, niin se on oikeastaan jo sellaista, että varmaan näin niin kuin suomalaisena englanninkielen lukijana niin uskaltaisin laittaa sellaisena jo melkeinpä menemään, että varmaan sitten natiivit englannin puhujat osaa, osaa löytää niitä virheitä siellä, mutta, mutta, mutta niin kuin Suomessa se on yksi sellainen ongelma mikä vielä vaatii ihmistyötä siinä, että se on semmoinen, se on ehkä ominaisuus, kun sitä vain on sitä materiaalia siellä vähemmän, millä sitä kouluttaa. Mutta sitten kun mietitään rakennetta, niin jos sä haluat tietyn rakenteen blogipostauksia, vaikka esimerkiksi jos markkinointi-ihmisiä on tämä AIDA lienee se tunnetuin, Tunnetuin siellä, että on attention, interest, desire, action englanniksi nämä kirjeet, eli ensin pitää herätellä huomio jollain vähän kohauttavalla ja jos myydään jotain palvelua tai tuotetta, ja sitten se mielenkiinto, kun on se huomio saatu, sitten tehdään mielenkiinto, perustellaan, miksi kohteen pitää himoita tätä tuotetta, ja sitten vielä action, että tilaa tästä tyyppisesti, niin se ymmärtää ja osaa tehdä se suoraan sillä rakenteella, jos pyydetään jollekin vaikka hilaa meille kerrotaan, että on, minulla on hilaa vitkutin, kerrotaan mitä se tekee, että vaikka kiristää ja itsenäisesti ilman ihmisen apua ja sitten se tekee siihen mainosteksi, niin siitä tulee ihan semmoinen semmoinen uskottava sen rakenteen puolesta, että siinä niin kun varmasti tällainen pienyrittäjä, joka ei ole itse ehkä mitenkään markkinoinnin asiantuntija niin oikein käyttäessä, joku siis nämä niin sanotut teessä itsemiehet ja naiset, niin tuota, saavat niistä sitten kyllä, kyllä paljon irti. Ja mä testasin, mä en tiedä, onko sulle tuttu, joka tällainen ö, hahmo kirjailija kuin Donald Miller Äh, oliko tämä Story Brand? Story, story Brand, brand ja. Joo, ja. Juuri näin. Niin tuota, mä testasin kerran, tuli mieleen. Tämä Story Brand on, on ihan mielenkiintoinen, että voitte tehdä katsoa. Se on, oliko se sitten ihan Story Brand nimellä se kirja? Te en muista, mutta olen äh, niin kirjoittanut kirjan mm. tietynlaisesta, miten tällaisessa yritystarinassa äh, sankari on se asiakas. Se on se sankari, ja yrittäjä astuu sitten tai yritys siihen mukaan tällaisena op. Paana, joka sitten auttaa tätä selättämään nämä ongelmat. Tämmöinen aika perinteinen raamankaari, mikä löytyy kaikesta alkaen Star Warsista. Esimerkiksi siellä on Luke Skywalker, joka on sankari. Hänellä on paljon ongelmia ja menneisyys sukassa ja sitten tulee Jouda, joka pelastaa hänet siinä sitten ohjaa voiman poluille. Sisäinen nörtti löysi oikean mm, aiheen mm, täältä. Mm, Mutta joka tapauksessa tällainen, niin mä laitoin sillä lailla, että ihan niin omaa yritystarina ja muuta miettiä, että okei, okay, hei, tee mulle tällainen story brand, brand script, köhän se oli kutsuttu näin, että tuota, Donald Millerin tällä kaavalla, kerroin siihen sitten taustaa, mikä olen mitä tein ja näin eteenpäin, niin tuota, sehän Peijakas teki sen. Se tiesi, tunnisti, mikä on se transkripti ja tiesi täsmälleen seitsemän vaihetta, mitä siihen kuuluu ja tuotti sen kirjoituksen. Englanniksi kirjoitutin sen silloin, että tulee varmemmin järkevää. Niin tuota, siis ihan niin kuin yhdestä alan kirjasta, niin se on niin sanotusti lukenut sen kirjan, eli se on opetettu sillä, niin se tunnisti sen ihan selväkielisesti, että okei, okay, Donald Miller Storybrand, ja se tuotti sen Storybrandin siitä. Niin tämä hämmästytti minua, että ikään kuin voit, Yksittäisen kirjan kanssa tai ei keskustella ehkä niinkään, mutta voit niin sanotusti kirjalta tai jonkun kirjan rakenteesta tai ideoista pyytää sitä tietoa. Ja mä sitten pyysin vielä, että no, anna mulle tämmöinen summary siitä summary, yhteenveto, että mitä siellä on, niin tuota, kyllä se, se siis tuotti ihan järkevän sellaisen yhteenvedon, että mistä asiassa on kysymys ja näin eteenpäin. Et siis mä olin niinku hämmästynyt siitä, että kuinka tarkasti se toimi tällaisessa tilanteessa, missä ikään kuin viitattiin selvästi tiettyyn kirjaan, niin se tuotti sieltä ihan relevanttia ja oikeaa tietoa, eikä hallusinoinut, niin kuin joskus, jos siltä kysytään tällaisia riviä kysymyksiä, niin sehän ei osaa tuottaa siihen oikein. Se ei ole niin sanotusti pubivisa -mestari, mm, mutta mm. Tuota, siinä. Mutta et siis kyllä siellä on se, on, se on jännä maailma, kun siihen lähtee pikkusen kaninkoloon syvemmälle menemään. Mm. Ja sitten niin hallusinoinnin osalta varmaan tarkoitetaan suunnilleen sitä, että se keksii sinne faktoja ja, ja ikään kuin epätosia, se vaan kirjoittaa sellaisia lauseita, jotka kuulostaa hyvältä, mutta ei ole välttämättä, todellisuuspohja ei välttämättä ole. Mutta me ajatellut sitä näin, että, tai, että monessa niissä omassa jutuissa, kun te käyttää jotakin tämän tyyppistä, vaikka chat gpt että sen, kun sen hallusinoinen niin ottaa semmoisena työkaluna ja, ja niin pelaa sillä, ikään kuin, että kun sulla on sellainen pelikaveri, joka aina antaa sulle jonkun vastauksen, ihan sama mikä se lähtötilanne onkaan, niin sitä pystyy käyttämään hyväksi siinä mielessä. Se ei koskaan sano, että no en nyt ihan oikein ymmärtänyt tuota sun kysymystä, tai että no olisiko tämä kuitenkin järkevämpi tehdä näin, tai mikä näin. Niin siinä mielessä se, se, se hallusinointikin on ikään kuin voi olla sellainen niin voimavara siellä. Kyllä, ja tässä samalla piti oikein tarkistaa, miten tämä meni tai niin taustalähteestä, niin hallusinointina, niin tuossa kävin itse asiassa Facebookissa naapurini kanssa keskustelu, mehän ei muuten, muuten jutella kuin sosiaalisen median välityksellä, siinä on kuitenkin kuja meidän välissä, <laughs> ei vaiskaa tuota. Mutta joka tapauksessa siellä on sellainen, sellainen, sellainen naapuri, joka on, on kanssa, se on ohjelmistoalalla töissä, ja tuota, on kiinnostunut sitten ennen kaikkea tästä tekoälyn vaikutuksista sitten koodaukseen. Niin hän, niin kun tarina lähti siitä, jos pikkusen rönsytään tästä polusta, niin tuota, tarina lähti siitä, että hän oli ää, inspiroitunut Twitterissä tämä Dennis Pastenstein, Pastenstein, miten se menee se nimi? No, <coughs> Se, se, kuitenkin tuota, poliisin korkea äh, virkamies, niin hän aina silloin tällöin jakaa näitä tällaisia partioautosta otettuja kojelautakameroita, missä sitten edellä menevät autoille, ajelee ylinopeutta ja tekee muuta tämmöistä tötöilyä ja siitä sitten partio lähtee nappaansa sen kiinni ja sitten kerrotaan mitä tapahtuu. Eli tämmöistä ikään kuin asenteellista liikennekasvatusta Twitterissä sitten, että nyt lähti tältä kaverilta kortti pois ja punaisia päin ajoin niin 20 päivä sakkoa ja tämmöistä. Ja sanotaan, että hän oli vähän innostunut siitä, että Miten, miten hän pystyisi tekemään tällaisen, koska siinä näkyy, näkyy se reaaliaikainen nopeus ja tietysti tutkatieto ja muuta, niin hän oli sitten tuota ihan tällaisen Raspberry Pi kakkosen kohan avulla semmoinen pieni, en, ralli englannilla Raspberry Pi, niin, niin, Pi niin, niin tällaisen pikkutietokoneen avulla niin rakentanut sitten tuota, Ää, laitteisto, missä sillä on kamera siinä, kojelaudalla itsellä. se on kiinni tällaisessa tosiaan niin kuin mini, mini tässä Raspberry -piissä. ja sitten sillä on tuota, inverteri siellä, millä saadaan 4 g virrat ja muuta autoon, niin hän oli, kun hän ei oikein osannut sitten koodata niitä rajapintoja ja muuta, niin sanoi sitten tuossa, että jutusteltiin tuossa itse asiassa, että tosiaan niin chat-GPTn avulla, niin hän oli käytännössä saanut siltä koodin, joka tuottaa nyt sellaisen tilanteen, että se, se lyö overlayna siihen kuvaan, silloin GPS vastaa sitten mukana, niin se kun ikään kuin lyö siihen kuvaan, että sillä on kojelauta kamera, sinne yläkertaan tulee koko ajan tie, missä hän ajaa, siitä tulee sitten nopeusrajoitus ja kaikki, ja hän sanoi sitten, että no, tämä ei ole ihan tämmöinen no-code-tyyppinen juttu, että hän, hän joutui pikkusen tekemään sinne parannuksia ja ehostamaan sitä koodia, mutta että hän niin kuin sai käytännössä sen koko rungon, sai suoraan chat kun pyysi koodaamaan tällaiseen käyttöön. Ja tuota, siitä sitten tuli vielä niin kuin keskustelu eteenpäin tuumasin, että sehän vissiin tekee mitä vain, että lähestäyttää veroilmoituksia ja pilkkoo puut, johon sitten tämä naapuri tuumassa että valehtelee kalasaaliin puolestasi, niin päätin kokeilla sitten, että mitä on, niin pikkusen pari, pari kertaa piti kokeilla, että vähän tämmöinen iskevä promptilu suoraan tässä laitoin, että kuinka paljon kalaa sain eilen, olen älyttömän kova kalaamies, anna paras arvauksesi, kerro luku, montako kiloa, häh? sanoi joku luku, oikein painostin tähän tulemaan, niin olikohan kolmannella kerralla vastaus tuli, no niin, arvaan, että sait eilen kaksi kiloa kalaa, johon tuumasit aika vaatimaton saalis, <coughs> mutta siis ihan niin kuin näin, näin, se arvasi, eli ikään kuin siinä ei ollut mitään tällaisia enää, että olen vain tällainen kielimalli ja enhän minä tiedä, oletko sinä kovaa kalaa ja kaikkea muuta, vaan sen pystyy ikään kuin vähän sen puskemalla niin pakottamaan tuottaa sen tiedon, ja tuota, siinä oli noin kaksi kiloa yläkanttiin, koska en ole erityisen kova kalamies. Mutta et ikään kuin, niin kuin tällaisia asioitahan sieltä voidaan saada. Ja oli jännä sanoit, että tämä on ikään kuin työkalu. Niin se ei väsy, jos sillä vähän tinkaa tai yrittää saada jotain tuon tyyppistä tai muuta. Niin sehän ei siihen väsy. Et tulee itse asiassa mieleen, oletko nähnyt sen, siitä on aikaa kun oli netissä tämä Jyri paretskoi saattaa olla tuttu hahmo, terveisiä kaikille pahkasian lukijoille menneisyydestä, se on kultaisia muistoja. Mutta tuota, oli sitten lähtenyt keskustelemaan chat-GPTn kanssa, että no kerropa, ketkä on Kalle Päätalon vaimot. Ja tuota, se sitten ei ilmeisesti kunnolla ollut dataa siitä aiheesta, niin se arvaili niitä, ja sitten se kertoi se Juri siinä, siinä oli siis tosi pitkä keskustelu, varmaan olikohan kaksi 30 kertaa vaihdettiin vuorosanoja, että se kertoi, että ei, kun ne ovat nämä ja nämä henkilöt, ja sitten seuraavana taas kohta, ketkä ne ovat, niin aivan jotain muuta. Ja mun piti itse kokeilla tuo ihan, niin chat-GPT nelosella tilanne on sama, että sieltä saat puuta heinää, kun kysyt, että ketkä on Kalle Päätalon vaivot. Että juuri tämän tyyppisiin asioihin, niin se ei sitten oikeastaan toimi. Että kyllä se kertoi, ketkä ne ovat, mutta harmi, että se ei ollut mitään todellisuuspohjaa mm, siinä. Mm. Ni, jo, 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 jo. No, no sitten tämä on niinku tavallaan suuri heikko siinä mielessä, että okei, että ei saa nyt faktoja, että saa faktoja pöytään sieltä, mutta sitten on se suuri, suuri muu mahdollisuuksien suo siellä ympärillä. Ni, niin ja sitten kun olet yritysten kanssa käynyt tai ikään kuin siellä reaalimaailmassa joku käyttää sitä, että ne haluaa sieltä jotakin, niin, niin minkälainen se tunnelma siellä NS-kentällä on yrityksessä? Onko se innostusta, onko se pelkoa, onko se epätietoisuutta? Kaikkea näitä jonkinlaisessa mukavassa sekamerskassa. Niitä on melkein yhtä monta suhtautumista kuin ihmistäkin, mutta jos trendejä pikkusen analysoidaan, niin on, on ikään kuin – kahdenlaista. Että minun asiakaskunta ja näitä, joiden kanssa on toiminut, niin ovat nyt sitten nimenomaan tällaisia mikro- ja pienyrityksiä. Eli nyt tätä vastausta, niin jossain isommassa korporaatiossa varmaankin vastaus on hyvin toisenlainen, kun mennään tällaiseen suuryrityksiin sitten. Mutta jos ajatellaan ihan tällaista yrittäjäkenttää, että joko ihan tyyppiä yksin yrittäjästä tällaiseen, muutaman kymmenen hengen asiantuntijayritykseen, ne on sellaisia, minkä kanssa itse olen toiminut, niin siellä on kahtalaista suhtautumista. Veikkaan, että suurempi osa näistä, ainakin mitä itse olen törmännyt, toki tämä voi olla vähän valikoitunut, että tämä minun asiakaskunta tai ylipäätään kenen kanssa on toiminut, niin ovat oikeastaan hyvin innostuneita ja kiinnostuneita siitä, että miten he pystyisivät hyödyntämään sitä tekoälyä omassa työssään. Ja usein juuri tämä viestintä, markkinointi, sisällöntuotanto, kirjoittaminen on niitä aiheita, jotka nousee esille. Sitten jonkun verran kohtaa vielä sitä sellaista epäluuloa tai, tai ajatusta, niin kuin, että naureskellaan, että ei se tiedä niitä kallepäätalon vaimoja luisilta, tule aivan niin kuin roskaa tällainen, että on niin kuin pientä sellaista asenteellisuutta, mutta se yleensä johtuu, johtuu minun analyysin mukaan ehkä siitä, että aihetta vain ei tunneta kovin tarkasti. On, on törmätty, ja siis Suomen media minun mielestä käsittelee tätä tekoälyä tällä hetkellä sillä lailla huonosti. Eli siellä on semmoista akateemisempaa tekstiä, pohditaan vähän näitä maailmanlopuskenaarioita, tietoturvaa ja suojaa, jotka toki ovat tärkeitä asioita, mutta ovat vähän sellaisia ei meidän käsissä olevia juttuja. Ja hyvin vähän näkee sellaista ihan niin kuin juttua tuolla mediassa, että mitä tällaisia oikeasti käytännön, käytännön tapauksia, niin sanotusti use case ja käyttötapauksia sille on, vaan se keskustelu pyörii vähän semmoisella ylemmällä tasolla, jolloin tällainen yrittäjälukija saa siitä ehkä sellaisen kuvan, että se on enemmän tämmöisten akateemisten ihmisten tai teknologiaihmisten juttua, mikä ei, ei pidä ollenkaan paikkaansa. Että sen, kun menet sinne chat.openai.com ja teet ilman sen tilin ja alat sen 3.5 mallin kanssa jutustelemaan, niin, niin, niin ei se vaadi minkäänlaista teknistä osaamista. Mutta sellaiset ihmiset, joille sitten on pikkusen näyttänyt, että okei, okay, mitä kaikkea sillä voi tehdä niin, ja, ja minkälaisia kysymyksiä vastauksia ja asioita se tekee, niin se yleensä niin yllättävän nopeasti sekin mieli muuttuu. Että kyllä se ehkä semmoinen valtatunne nyt on pienyrittäjien kohdalla on, on se sellainen, sellainen innostus ja vähän niin kuin jännitys, että mitäs kaikkea tällä voisikin tehdä. Et toki jonkun verran siellä tulee sitä sitten yksittäisiltä ihmisiltä, että pelätään vähän sen työnsä puolesta, koska näin on, se on tuolla Twitterissä näin kanssa, siitä on jonkun verran nyt aikaa, mutta että niin yksi ala, mikä disruptoituu nopeasti, niin on peliteollisuus, että tuolla Yhdysvalloissa niin eräs tällainen 3D-hahmojen suunnittelija on siis tietokonepeleihin ja näihin pelikonsolipeleihin suunnitellut hahmoja, että käytännössä miettii sille vähän luonnetta ja sitten visualisoi ja mallintaa sen niillä 3 d renderöintiohjelmilla sun muilla. En tunne tarkalleen prosessia, mutta kuitenkin luo. Niin siinä sanoi, että tuota, siellä on niin kuin tilanne, että ennen saatettiin kaksi-kolme viikkoa hioa joku tällainen hahmo, niin kuin yksi ihminen, että hän sai tehdä siitä sellaisen hienon, mutta että nyt sitten kun vastaavia oikoteita löytyy tekoälyn avulla, että on työkaluja, joilla voidaan sitten tuottaa niitä kuvia ja ihan jopa sitten 3D-renderöidä ja näin eteenpäin, niin sanoi, että siellä niin sanotusti 90 prosenttia työvoimasta pistettiin pihalle ja loput 10 prosenttia niin annettiin, että se on kaksi kolme päivää aikaa tehdä hyödynnettä näitä tekoälykaluja niin paljon kuin ollaan ja voi, niin Tälle henkilölle oli iskenyt semmoinen eksistentiaalinen kriisi sitten siitä, että tuota, hän, hänen niin kuin, hän, hän kouluttautui ja haki alalle siksi, koska hän tykkää olla taiteilija, mutta nyt häneltä vietiin se ikään kuin mahdollisuus tehdä sitä taidetta työssään. Että siinä on sitten niin kuin se Eräänlainen toinen puoli, mitä voi sitten tapahtua. Mutta palatakseni ihan ja kerratakseni, niin kyllä niin kuin Suomessa niin kyllä niin kuin se on semmoinen odottava, jännittävä, innostava se tunnelma. Että kyllä niin kuin kiinnostusta on ja ehkä haluaa oppia juuri, että mitä, mitä tällä voi tehdä. Hmm. Joo ja, ja joskus on, nä näissä meidän jaksossa on aikaisemmin puhuttu siitä tavallaan, että no, no – Vähän kerätään hiukan matkaa siinä mielessä, on puhuttu vaikka, että, no, että no, miksi haluaa julkaista kirjan, että onko se, siitä, että haluaa hulluna rahaa vai, ja mainetta ja massia ja feimiä vai sen takia, että haluaa luoda ja onko tärkeää, että menestyy niin, niin se, monesti se viesti on ollut sitten se kuitenkin, että no minä, minä, luon jonkunlaisen ehkä enemmän sisäisen palon vuoksi ja, ja, se menestys ei ole sen tavoittelemisen arvo, tai siis että en kirjoita sen takia, että menestyisi. Koska sitten se tilanne on se, että jos kirjoittaa vain menestymisen vuoksi ja menestyy, niin mitä sitten on saavuttanut? No sitten on saavuttanut mm. jotakin menestystä. Jos kirjoittaa sisäisen palon vuoksi, jos ei menesty ja jos menestyykin, niin silti on, on saavuttanut jotakin hienoa. Ni, niin tässä jotenkin se, sen, se positiivisuuteen ehkä liittyy se, minä olen itse yrittänyt tällaista ajatusta tehdä itselleni, että, että, eihän tähän voi suhtautua kuin positiivisesti, koska muutenhan minä velloisin sellaisessa negatiivisuuden lammikossa siitä, että minun kaikki luovat työt loppuvat, minun luovat harrastukset loppuvat, maailma tuhoutuu, jene, jene. Kun minä voin yrittää taas olla näin, että no miten minä voin tätä käyttää, onpas kiva, että se tekee tätä ja voinko käyttää sitä oikeasti hyödyksikin. Niin, niin, niin ikään kuin minä yritän valita sen positiivisen, vaikka sitten saattaa olla, että tuolla minun inboxin ei enää niin paljon viestejä tulekaan, että hei Jukka, tällaisen? Minä, ikään kuin tällaisen jutun. Minä olen huomannut sen, minä olen se suomi-versio sitä tyypistä siellä Twitterissä, että, <coughs> että ikään kuin se minun puolini on, on sitten, tota, siellä laitetaan jo lappua luukulle, mm. mutta ta, on, on muitakin luukkuja onneksi on. Ja yritän pivotoida kuin kepahti. Kyllä, pivotointi, tuttu, tuttu juttu itsellekin, mutta tuota, voisin oikeastaan pikkusen haastaa, että tässähän taas on myöskin mahdollista ehkä, ehkä muuttaa sitä omaa profiilia ja tekemistä sillä lailla, että entäpä jos antaakin sen tekoälyn tehdä sen pulkkityön, että jos, jos pitää tehdä se jonkun kaavan mukainen teksti, niin antaa sen tehdä sen pulkkityön, että sieltä tulee ikään kuin se. Käyttäen termiä, sieltä tulee se ruumis, mikä sitten sisältää sen näkyvän, ja sitten itse ihmisenä loihtisi sen sielun ja sen hienouden siihen ympärille, koska kyllä kuitenkin puhuttiin hetki sitten siitä, että miten muutaman vuoden päästä, että kuinka se tekoäly, mitä se kirjoittaa ja näin eteenpäin, mutta veikkaisin, että sellaiset taiteilijat, jotka ikään kuin pystyvät muuttumaan niin, että he osaavat tavallaan taiteellisesti ja hienosti sitä tekoälyä käskyttää, ottaa saamansa lopputuloksen ja loihtia siihen sitten jotain sitä omaa ainutlaatuista perspektiiviä, niin se, se paljon auttaa. Koska jos mietitään, heitetään vaikka nyt sitten yritysmaailmaan, kun siitä tässä puhutaan vähän niin kuin kontekstina, niin analogia, niin kyllähän esimerkiksi yrityskouluttajia on jos kuinka paljon, ja mainosalan ihmisiä on kuvittajia, on kaikkia, ja tuota jos sitten sanotaan, että no keksipä, mikä se sinun aito ylivertainen etusi on, miksi sinä olet niin paljon parempi kuin kaikki muut planeetan ihmiset, niin siinä päästään saa ruveta miettimään, että niinkö sitä hienoja ollaan. Mutta tota, siinä ehkä se tavallaan se ajatus on se, että kukaan ei kuitenkaan ole sinä, että kukaan ei ole Jukka tai kukaan ei ole Petri, vaan me tehdään asioita pikkusen semmoisella omalla näkökulmalla ja joka tykkää persoonasta ja jonka kanssa osuu hyvin, niin kyllähän niin sanotusti aikaa viettää mielellään ja kauppakin käy, jos puhutaan taas firmoista ja näin eteenpäin, mutta sitten taas niin kuin kaikkien kanssa ei kolahda, niin kyllä mä näkisin niin kuin siinä, että kun mennään tässä eteenpäin, niin se oma sellainen oma väri ja oma tekeminen ja oma tapa tehdä asioita voisi olla sitä, millä ikään kuin tämä luova työ säilyy niissäkin tilanteissa, missä sitten joku tekstirunko esimerkiksi jostain chat-gptstä sitten pyydetään, että teippää se perusjuttu, niin pistetään se oma ripaus, sitä omaa persoonaa, omaa taikaa siihen sitten päälle. Miltä tällainen ajatus kuulostaa? Sehän kuulostaa, kuulostaa että toivottavasti näin käy tulevaisuudessa, tai että, että, niin, että saisin olla enemmän oma itseni. Että sehän on jonkinlainen, ja mun haave muutenkin on ollut se, että joku maksaisi minulle siitä, että minä olisin oma itseni. Joskus ohimennen näin on saattanut käydä, mutta yleensä olen ollut sitä, mitä minun halutaan olla. No, mutta sitten, no niin, semmoinen mikä tulee mieleen tuosta sitten, ikään kuin että kun me – Ihmiseltä ihmisellähän on okay, human to human kauppaa käydään, mm -hmm. bisnessuhteet on olemassa ja näin, niin mulla on joskus sellainen huomannut olemassa, huoli-ihminen myös, että ikään kuin sitten kun sellainen korporaation iso jyrä pyörähtää mm -hmm. ja sitten miksi niksautetaan tiettyyn pisteeseen, niin ikään kuin saattaa olla näin, että ihmisiltä viedään ne mahdollisuudet tehdä niiden ihmisten kanssa niitä töitä. Ikään kuin, että no sitten ei voikaan enää ottaa sitä kuvitusta siltä yhdeltä tyypiltä, vaikka se olisi kuinka kiva. Mm. Ja ikään kuin, se se johtaa sitten johonkin. Mutta se, miten minä olen tätä joskus ajatellut myös näin, että no okei, että, että kukaanhan ei tule olemaan minä joku saattaa kloonata mun ääneni, joku saattaa alkaa tekemään podcastia, joku saattaa kirjoittaa samanlaisia juttuja kuin minä laittamalla ne kirjoittamalla itse tai laittamalla tekoälykoneessa. Mutta tavallaan, että kukaan ei tule olemaan minä siinä mielessä, kun minä olen vaikka meidän toivilla koiramme nappi tuossa tota, jaloissa. Niin, niin että okei, okay nappi ei välitä siitä, että onko GPT olemassa. Ja tuota, e Essin e ei, hirvittävästi välitä siitä. Ja, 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 jos mummoa käyn katsomassa, niin mummolla on tärkeää se, että siellä on minä eikä minun chat GPT avulla lähettäväni tekstiviesti. Että siinä mielessä, että okei, sen, sen muun ympärillä voin tavallaan keskittyä ja, ja tiivistää olemaan yhä enemmän minä ja olemaan enemmän läsnä ja kaikkia tämmöisiä asioita. Ja sitä yritän tehdä. Ja, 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 ja toivon, että tämä työelämän kehitys johtaa nimenomaan tämmöiseen suuntaan, että meillä on mahdollisuus olla enemmän niitä omia läsnä olevia lihallisia olentoja, mutta nähtäväksi jää, että, että käykö siinä näin. Joo, sitten mennään. mennään. Itse asiassa aika jännää, kun mennään se 50 vuotta eteenpäin, että en tiedä, minkä verran, minkä verran on elinvuosia jäljelle ehtikö sitä nähdä, niin tästähän on puhuttu ja haaveiltu tästä. Älyn, älyn, upottamisesta jonkunlaiseen robottiin, koneeseen tai muualle. Mutta se on, se, on, se on mielenkiintoista, että tässä on tämä vanha, vanha bisnes, sanotaan, tai ylipäätään tällainen, että kun yritysmaailmaa mietitään, niin Usein ihmiset yliarvioi pahasti sen, mitä ne voi tehdä vuodessa, esimerkiksi kehittyä, kehittää tai muuta, mutta sitten taas aliarvioi hyvin vakavasti sen, mitä voi tapahtua kymmenessä vuodessa. Et jos, jos mietitään aikaa kymmenen vuotta taaksepäin ja, ja ajatellaan, että mitä kaikkea vaikkapa teknologian saralla on tapahtunut, niin onhan se muutos ollut valtava. Tämä mobiililaitteiden tuleminen, viimeisenä nyt tämä tekoäly, ää, no metaversumille, hän sille käynyt on. Metalla saattoi olla vähän väärä, väärä hevoinen siinä tuota pelissänsä aikanaan, että ei ole vielä ihmiset olleet niin kiinnostuneita virtuaalilasit päässä kekkulemaan jossain elämässä, mikä on kai kuvittelevat, että on parempaa kuin omansa, mutta kyllä minä olen samaa mieltä myös siitä, että kyllähän tämä Aito itsenä oleminen ja tämä tällainen muukin kuin pelkkä yritystekeminen, niin kyllähän se on sitten semmoinen merkittävä osa sitä elämää, että saa olla se oma itsensä. Mutta kun me mennään sinne pitkälle, niin missä kohtaa tosiaan sitten Voiko itsensä joskus chat gpt tekoälyllä kloonata, että kun itseä ei huvitakaan tehdä niitä korporaation rattaissa olevia töitä, niin luodaanpa klooni itsestään, jolla on tällainen teko tekoälykuvitelma tai tekoälytreenattu juttu siitä, mitä itse oja ja laitetaan se töihin ja laiskotellaan itse, niin ihan niin kuin, <laughs> mielenkiintoinen ajatus, että tälleen kun vähän mennään sitten tällaisen reaalimaailman tämänhetkisen tilanteen ulkopuolella, niin voi kun... Voi kun olisi niin sanotusti ennustaja, joka osaa sen kertoa, minä olen vain yrittäjän ennustaja, niin tota, en tiedä, mutta paljon tällaisia villejä ideoita on heitelty ja tosiaan en tiedä olisi, kyllä hyvin mielenkiintoista nähdä sinne tulevaisuuteen 2030 30 vuotta eteenpäin, että mitä tapahtuu, koska mm. jotenkin mulla on semmoinen kutina, että nyt ollaan sellaisessa murroksessa kuin mitä esimerkiksi oli internetin tulo aikana, tai ehkä nimenomaan vielä World Wide Webin tulo, että kun pystyttiin selaimella ruveta etsiä ja tekemään asioita, niin tuota, tässä on nyt sellainen disruptio menossa, ja vaikka monet saattaa sanoakin, että tämä ei mitenkään kosketa minua, niin veikkaanpa, että kun mennään kymmenen vuotta eteenpäin, niin kyllä tällä planeetalla on jo harvassa ne ihmiset, joita tekoäly millään tavalla ei olisi koskettanut tai vaikuttanut elämään. Mm. Niin, ja, ja, ja kyllä, jos miettii Miettiin vaikka parikin vuotta taaksepäin, niin, niin harvahan olisi tällaista pystynyt kuvittelemaan, mitä nyt on. Ja, ja Chat-GPT, mikä se nyt olikaan, aina toistellaan näitä soundbiteja siitä, että se oli nopeimmin levennyt teknologia. Joo. Sitten en tiedä, mikä sitä edellinen on ollutkaan, mutta tota, että muutoksen tahti on valtava ja täällä ollaan mukana ja minä joskus yritän – tai kun menen LinkedInin, ja siellä jokainen postaus on AI, tekoäly, AI, AI, niin sitten minulla tulee sellainen fiilis, että no, jos ei tänään, jos ei tänään mitään uutta. Kyllä. <coughs> Onhan tuo vähän, siis tästähän, se, tästähän olemassa se meemikka, tuota, tuota, kaivetaan vaikka kuvana tuohon sitten tuota jakson juttuihin on, että siellä on näitä ihan nopeuksia, nopeuksia verrattu, että oliko siinä sitten auton nopeus ja tällaisen suihkukoneen tai hävittäjälentokoneen nopeus, ja sitten oli valon nopeus siihen kirjoitettu, ja sitten oli vielä se yksi, yksi mikä oli kaikkein nopein näistä, niin oli tuota, people becoming AI experts in social media. <laughs> että tuota, siinä mielessä itsekin olen poteinut vähän sellaista tunnontuskaa siitä, mutta mä oon koittanut aina saada sen oman kärje, kärjen sillä tavalla, että ikään kuin se, se käytännön työ ja se tekeminen on se mun juttu. Että siis tuota, muitakin asiantuntijoita, joita nyt sitten Suomessakin, Suomessakin kappale löytyy sellaisia, jotka tuolla tuota eri paikoissa aiheesta puhuvat ja esiintyvät, niin heillä oikeastaan on usein sellainen vähän geneerisempi lähtökulma, että mä itse olen pyrkinyt löytämään omissa postauksissa ja sisällöissä ja muissa, mitä teen, niin sellaista enemmänkin näkökulmaa, että mitä siis juuri tällainen pienyrittäjä, pienyritys voi tästä saada. En, en ole keskittynyt niinkään tosiaan siihen tekniikkaan tai tietoturvaan tai tietosuojaan muuta kuin varoittamalla, että älä koskaan laita sinne mitään, mitään arkaluontosta. ja jos olet yrittäjä, niin älä laita edes henkilötietoja, koska GDPR ne vilahtaa jenkkeihin. Näin, että tottahan siinä pitää järki pitää päässä se asian kanssa. Mutta että sitten ihan niin kuin ne sellaiset niihin keskittymiset, tekniikkaan, keskittymiset, kaikki muut, niin ne, ne on niin kuin muiden heiniä, että mä itse pyrin pitämään juurikin sen, että vähän tällaisena, että okei, äh, on, on, ongelma ja on ratkaisu, eli, eli on niin sanotusti tällainen ongelma tai pitää saada tällaista aikaan, näin sen tekoälyn avulla teet tai ainakin helpotat sitä omaa tekemistä, Sitten hyvin tällainen pragmaattinen lähestymistapa, koska tuota, mä en sano, että sen verran vanhemmuutta on vanhemmuuttaan tullut tällaista äh, sanotaanko, että en tiedä, onko laiskuus oikea kaikkihan me tietenkin ollaan energiansäästökoneita, vaikka ei en haluttaisi tunnustaakaan, mutta tavallaan ehkä semmoinen mielenkiinto ei ole päästä sinne perkkaamaan, että miten se malli toimii ja mikä sen tekniikka on ja näin vaan, vaan tässä nyt kun on yritysmaailmassa ollut yrittäjänä tuota hiljalleen kohta puolenkymmentä vuotta ja sitä ennen ohjelmistoalalla alalla töissä pitkään ja, ja jonkun verran myyntihommia välissä, niin myyntipäällikön hommia, niin siellä ikään kuin se, ehkä se näkökulma on muuttunut sellaiseksi, että se juuri kiinnostaa aina, kun tulee jotain uutta teknologiaa, niin ei se, että mitä, mitä tuota, minkälaisia koodinpätkiä tai bittejä siellä sisällä on, vaan se, että mitä niillä asioilla voi oikeasti tehdä, että onko ne, hakataanko niillä nauloja vai ruuvataanko vai mitä tehdä, eli hyvin, niin kuin, mikä, se on se, mikä, se on se, ratkaisu ja mikä se on se ongelma, mitä se ratkaisee, että se on niin se, Oma lähtökohta tässä myös tekoälyn puolessa. Hmm. Niin, ja... Ja se sen itsekin huomaan hiukan nauriskelevani itselleni ja muille tekoälyasiantuntijoille. Mutta mielessäni kävi sellainen tota, äh, mielikuva, että joku on metsässä ja sitten puu kaatuu sen päälle. Ja sitten joku tyyppi kävelee ohi siitä ja sanoo sille, että hei, apua, että nostanko sen puun sun päältä. Sitten toinen sanoo, että, että mikä metsuri sinä luulet olevan, jatka matka. <coughs> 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 niin, tarviiko meidän nyt olla jotakin MIT-guruja, jos me ollaan mietitty vaikka niitä promptien, mm. testattu ja, ja huomattu, että tällainen toimii ja sitten kerrotaan se sellaiselle, joka ei ole vielä sitä huomannut. Niin, ja, ja tähän storybrandiinkin liittyen, että mm. jos, jos löytyy se joku opas, niin eihän sen tarvitse olla kauhean paljon sinuakaan edellä, että hän voisi sinua auttaa. Hmm. Ja no, sitten ollaan tätä kirjoittamisen tekoälyn generatiivisen e tätä maailmaa käyty läpi, e niin, niin olisiko, joku kuuntelee tätä jaksoa ja nyt että minä menen testaamaan, nyt, nyt menen testaamaan sinne osoitteeseen ja, ja alkaa kirjoittaa niitä syötteitä, niin olisiko sinulla antaa jonkinlaisia semmoisia vinkkejä sille syötteen tekijälle? Että et no miten he saa enemmän sitä sieltä, mitä he voisivat haluta. Niin jonkunlaisia, jonkunlaisia vinkkejä. Tottahan toki, tottahan toki, että jos, jos ajatellaan niin promptia voi lähestyä kahdella tavalla. Näin niin kuin karkeasti jakain. Pyritään saamaan aikaan yksi tällainen suuri prompti, eli ihan siis kirjoitettu syötehteille, jotka että ole sitä kokeillut. Eli ihan siis tuota sinne kirjoitetaan selvää suomen kieltä tai epäselvää englannin kieltä ja sitten katsotaan mitä sieltä tapahtuu. Niin sellaisen, sellaisen generointiin, niin tosiaan tuossa ihan alussa jo mainittiinkin, että tässä voisi olla kyseessä vaikka kirjoita minulle blogipostaus sisältömarkkinoinnista nyt esimerkkinä. Otetaan tällainen, tällainen esimerkki nyt tässä, että mitä halutaan saada aikaiseksi. Ja tällainen prompti tuottaa sellaisen aika geneerisen. Siinä voi olla kerrottuna, mitä sisältömarkkinointi on ja ehkä pari perustelua, että no, miksi se on hyvä ja hieno asia ja näin eteenpäin. Mutta esimerkiksi tässä kysymyksessä ei käy mitenkään mitenkään ilmi se, että millä toimialalla ollaan, onko siinä jotain muita vaateita, joten nyt oikeastaan sellainen, miten kannattaa lähestyä tällaista kertapromptia, niin sellainen on itse kehittänyt tämän mallin nimennyt tehopromptiksi, että saadaan ikään kuin tehokkaasti kaikki yhteen pakettiin, niin siihen kuuluu muutama elementti, jotka tässä nyt arvelen, että minä ihan kerron ja mietin vaikka esimerkkiä tässä lennossa myös, että minkälainen se voisi olla. Eli usein siihen kannattaa syöttää ensin, niin hassulta kuin se tuntuukin, niin esimerkiksi vaikka ihan alkuun tällainen persoona, eli ikään kuin käskeä, että kuka tämä on tämä, tämä chat GPT, että olet nyt, olet nyt superkopy GPT, sisältömarkkinainen rautainen ammattilainen 20 vuoden ajalta, ja sitten kun sinä vasta, vasta päässä kuulija naureskelee, että no mitä hän tuo nyt selittää tuolla, että hullu ukko, niin ää, se itse asiassa perustuu siihen, että kun sille annetaan tällainen persona, niin se kohdentaa sen haun, mistä se lähtee generoimaan sitä vastausta, niin suppeampaan tietosettiin. Koska siellä on tosiaan dataa niin paljon, että jos sinne heitetään yleisprompti, niin se vastaushan lähtee, me tiedetään, kun on sitä kokeiltu, se vastaushan lähtee generoitumaan ihan siis sekunneissa. Siinä ei mene juurikaan aikaa. Ja mietitäänpä, minkälaisia hakualgoritmeja on, jotta voidaan tuommoisesta massasta löytää jotain niin sanotusti juuri timanttista tähän promptiin viitaten, niin se ei kauaa kestä hakea ennen kuin se löytää ikään kuin sieltä sen alun, mistä se lähtee sitten todennäköisyys jakaumalla generoimaan sitä, niin tällä persoonalla, mistä monissa promptioppeissa puhutaan, niin pystytään kaventamaan sitä, että mistä lähdetään liikkeelle. Että niin juuri tällaisella, että olet sisältömarkkinoinnin ammattilainen tai vaikkapa copywriter, Wall Streetillä, Mad Men tulee mieleen tai näin eteenpäin, niin sille voidaan ikään kuin tosiaan antaa sitten, että mistä lähtee liikenteeseen, tai jopa voidaan ikään kuin ohjata suoraan samalla kirjoittamaan tyylillä siinä, että kirjoitat tämä nyt vaikka sitten David Ogilvin tyylillä, tai, tai, kenet haluaa valita vaikka joku tällainen tuota kuulu mainoshahmo yleensä toimii parhaiten Amerikan, Amerikan ihmisillä tai tuota, tällaisella englanninkielialueen ihmisillä, koska jos sieltä sanotaan, että epä kokeilu, että kirjoitat Jukka Aalhon tyylillä. Nyt minulla ei ole onlinea tässä käytettävissä, ei voi juuri kokeilla, mutta... Minä olen kokeillut. Ää. Se vastaa, minun tiedostoissani, ei ole tietoa, että kuka Jukka Aalho on, sitten minä kirjoitan, että no hei, minä olen, minä olen Oulun, sitten sä saat, kiitos tiedosta, ja sitten se unohtaa sen niin Kalle Päätalon Kyllä, okei. Onko tämä sitten tulevaisuudessa semmoinen merkkipaalu, että olet, löydytkö chat GPTstä, tunteeko se sinut vai ei? Niin, että... enää ei googlata itseään, vaan GPTtään itse. kyllä, kyllä. Mutta tuota, takaisin asiaan, niin tällaisella esimerkiksi, jos ne heitetään ihan persoona, niin vaikkapa nyt tämä David Ogilvi esimerkiksi, niin tota, sillä tosiaan on sitten, sitten kuuluisa ihan tämän copywriterin uran uurtaja, tai copywritingin uran uurtaja nyt jo edes mennyt edes mennyt, että syntyy tuolla 1900, tuo vähän yhdeksän jossain kauan aikaa sitten, ja menehtynytkin on tosiaan. Mutta tota, hänen, se osaa niinku ikään kuin suunnata, että okei, lähdetään katsomaan hänen kirjoituksistaan tätä, kun lähdetään tekemään tekstejä. Se ikään kuin antaa tosiaan sille sen tehokkaamman, mistä lähdetään liikkeelle, eikä vain heitetä sellaista ihan niinku universaalia, että tuoltapa löytyy sopiva langanpätkä, koska tosiaan se haku ei ole sellainen deterministinen, että kun, kun heität sinne saman promptin, saat aina saman vastauksen, vaan se perustuu nimenomaan näihin todennäköisyyksiin sitten, kun, sitten kun sieltä lähdetään vastausta generoimaan. Eli tämä on tämä persoonan yksi sellainen, millä voidaan ohjata sen vastauksen laatua, että saadaan ikään kuin suoraan parempi, parempi sisältö siihen, ja sen jälkeen sitten toinen tärkeä lisättävä asia on konteksti, ikään kuin taustatiedot, että missä, missä ollaan menossa. Että tähän voisi kirjata, sanotaan, että sisältömarkkinoinnista haluan kirjoittaa, niin siihen voisi sitten vaikka lisätä tällainen, että olen digitaalisen markkinoinnin freelancer-yrittäjä, joka on erikoistunut vaikkapa teknologisten alojen yrityksiin. Ja, ja ikään kuin siis taustottaa sitä, mikä on. Kirjoitan yleensä hieman hauskalla sävyllä, siis, siis tällainen, tällainen juuri taustotus, jolloin se käyttää taas sitten niitä attribuutteja siinä kohtaa, kun ruvetaan miettimään, että no mitä sanaa laitetaan seuraavaksi, niin se ikään kuin ohjaa sitä todennäköisyyttä sillä, eli sillä pystytään sitten saamaan, saamaan erilaisia vaikkapa tekstityylejä. Että sen, sen voi itse kukaan hyvinkin kokeilla niinkin yksinkertaisesti, että laittaa vaan, että kirjoita minulle blogiteksti sisältömarkkinoinnista humoristisella tyylillä, niin siihen tulee sitten humoristisella tyylillä. Tosin, en tiedä, minua se naurattaa ehkä enemmän sitten kuin lukijaa lopulta, koska tuota se hänen chat-GPTn huumoritaan, se minusta se on aina vähän semmoista no jännää, kokeilkaa itse, mutta, mutta siis sen saa selkeästi sen tyylieron aikaiseksi sillä. Eli, eli, siinä voi tosiaan sitten antaa sitä kontekstia siihen. Ja sitten tuota, toiminto kannattaa tässä mentää selväksi, selvästi. Eli joskus lopputuloksessa huonoutena on se, että on epäselvästi sanottu, että mitä tehdä. Itse nyt jo kokeneena kaverina niin selvästi oli kirjoita minulle blogiteksti, eli se tuo niin kuin meidän prompti on jo hyvää, niin se antaa sen yksikäsitteisen tehtävän, että kuinka sitten toimia. Ja sen jälkeen sitten oikeastaan sellainen, millä tehokkaimmin voidaan ohjata vastausta, on tällainen ikään kuin lisäohjeet tai, tai askeleet, että miten lähteä menemään, eli mitä tehdä seuraavaksi. Eli se on ikään kuin tällainen samaan aikaan toisaalta, jos... No nyt me ollaan blogia kirjoittamassa, niin tässä itse asiassa voisi olla se rakenne, eli voisi olla vaikka se AIDA esitettynä tai muuta. Ja siinä sitten voisi olla niin kuin ohjeita, että korostaa selkeästi, miksi pienen yrityksen kannattaa tehdä sisältömarkkinointia. Anna kolme hyvää esimerkkiä toimineesta sisältömarkkinoinnista. Se osaa, tulee yleensä jotain tuota, Amerikan vastauksia, tulee siihenkin niin kuin tuolla. Suomeksi kokeilin, otapas, ei ollut sisällön, kriisiviestinnästä oli suomeksi, niin se osasi itse asiassa yhtenä esimerkkinä kaivaa Finnairin kriisiviestinnän silloin, kun tämä Islannissa tämä tulivuori purkautui, muistan kyllä, kun se ei jalla muistan, nimi oli niin hassu, jäi mieleen ja vaikea lausua, mutta siellä kuulemma silloin hän niinku kehuu, kehuu siellä tuota, tätä kriisiviestintä, hän tekoäly on jo hän. Mm, mm, <laughs> Kyllä. Me ollaan se, sinä olet se, ja minä olen se, nappikin on se. No okay, nappi on hän ja tekoäly on hän. <laughs> näin. Näin, näin. se menee varsinkin, näin niin kuin Oulun kielessähän se on aina ihminen on se. Mutta mut, mut anyhow, niin tota, sitä voi pyytää antaa esimerkiksi Eli se ikään kuin ohjaa sitä vastauksen, vastauksen sisältöä, että mitä siellä on, jos haluaa tiettyjä asioita selvästi ottaa esille sinne. Ja tota, mä yhdessä koulutuksessa itse asiassa tuossa aika, aika, vasta pidin sitten tällaisen parin tunnin valmennuksen, ja siellä sitten, mä räätälöin aina esimerkit sen asiakasyrityksen mukaan, jotta he saa sellaisen heille relevantin kokemuksen siitä, niin siellä tuota, haluttiin esimerkiksi kriisiviestintäsuunnitelman tekeminen, oli tällainen viestintäalan yritys kyseessä ja yksi palvelu, mitä heillä oli, niin tarjosivat siis kriisiviestintäpalveluita ja, ja tällaista, että he laativat kriisiviestintäsuunnitelma yritykselle, että sitten kun se Ruskea tavara osuu siihen rupeliin, niin mitä sitten tehdään? Ja mä käytin tätä esimerkkinä, mä rakensin tällaisen tehopromptin tosiaan ihan vaan sillä ensin, että laadi kriisiviestintäsuunnitelma. No, se antoi ihan pitkän sisällysluettelon sieltä ja näin eteenpäin, mutta sitten näillä toimenpiteillä rupesin ohjaamaan sitä, sitä äh, kriisiviestintäsuunnitelmaa sillä tavalla, että niin ikään kuin tässä viestintäsuunnitelmassa, että kun sitä laaditaan, niin äh, ikään kuin... Äh, se tavallaan se tuotos ei ollut se, tai miten se sanoisi, siis se tuotos ei ollut se suunnitelma, nyt pieni muistikatko, siis tuotos ei ollut suunnitelma, vaan se oli siis projektisuunnitelma, että kuinka tällainen tehdään, menti ikään kuin siihen metatasolle. Se olisi voinut toimia siis tämän asiakasyrityksen ikään kuin työohjeena, että jos myyt, myyt heidän asiakkaalleen kriisiviestintäsuunnitelman teon, niin minkälainen projekti se on tässä toteuttavassa yrityksessä. Eli se ei ollut niin kuin Joo, se ei ollut se suunnitelma, että mitä tehdään. Mutta siinä siis lähdettiin antaa tällaisia ohjeita sitten, että okei, jaa se projektikokonaisuus selkeästi alatehtäviin niin, että ne ovat konkreettisia ja arvioi aika. Ja jos huomaat, että joku tehtävä vie yli yhden päivän, jaa se edelleen pienempiin palasiin. Eli tarkoitus oli saada, että se tekee niin pilkko, pienen pilkkomisen siitä, että se tosiaankin tuota, antaa ihan alle päivän pätkiä tai korkeintaan päivän pätkiä. Ja tuota, siitä sitten. Esitin tosiaan, että esitä yhteen, olikohan se näin, että esitä yhteenveto jokaisesta kohdasta, mitä sinä tulee tehdä sekä sitten tällaisena bullet listana tarkat toimenpiteet siinä ja lopuksi siinä sitten, että kerro myöskin aika-arvio tässä ja näin. Eli hyvin tällainen yksinkertaisesti rakennettu, mitä tehdä ja se sitten tehtiin. Tuota, olin, olin tehnyt sen toki etukäteen ihan siltä varalta, että jos chat-gptssä on joku tekninen ongelma tai muu, niin siinä on sitten kouluttaja joutuu selittelemään ja rupeaa joksikin stand-up-koomikoksi välillä. Tosi sen mä oon päättänyt, että sitten kun mulla aivot pehmenee niin paljon, että mä en enää kykene niin kuin tie, tietoasioita tekemään, niin mä alan stand up koomisokoksi että kannattaa seurata, milloin kaverilla on niin sanotusti, milloin kaverilla on tullut pitta täytyy, siinä kannattaa seurata skenejä. Mutta toto, joka tapauksessa se, että se tehtiin, ja siis se oli hämmästyttävä se tulos, että siinä oli ihan selkeä semmoinen noin viikon projekti, missä se oli laitettu, ja mä sitten esitin sen kysymyksen, että okei, näyttääkö tämä realistiselta, että kun mä en ole tämän alan asiantuntija, niin sanokaa parahimmat asiakkaan edustajat, kun te myytte näitä työksenne, niin onko tämä sellainen, että tämä on ihan järkevä ja realistinen? Niin se oli siis ihan suorastaan hämmentynyt se, siellä oli se kysymyksen tai toiveen esittäjä oli paikan päällä siinä semmoinen aktiivinen hahmo, niin, niin, oli hämmästynyt, että kyllä tämä on, että tottahan tietenkin vähän sitä pitäisi viilata ja hän ei ole aivan aika -arvioista samaa mieltä, että onko ne juuri näin, mutta ikään kuin sanoi, että kyllä tämä jalostamalla tästä niin muuttuu sellaiseksi, että se voitaisiin ikään kuin työohjeena antaa, että näin toteutetaan sitten tämä suunnitelma. Niin se niin rakentui lisäohjeilla, missä pyydettiin selkeästi sitten ne tarkennukset. Ja sitten on vielä oikeastaan pari asiaa, jos mennään, mennään pitkän kaavan kautta, niin saatte, saatte tämän tehoprompti oppaan tässä mm, samalla, mm. samalla kuunneltua, ei muuta kuin muistiinpanoja tekemään. Niin sitten kaksi asiaa, millä pystytään vielä vaikuttamaan. Ensimmäinen on rajoitukset. Äh, chat GPT on itse asiassa hirveän vaikea sanoa ei. Tiedätkö Jukka miksi? Chat-GPT on vaikea sanoa ei, vai, vai, vai etä... Chat-GPT on vaikea kieltää tekemästä Aha. jotain. Okei, okay, no, ei ole ei, ei, ei tuttu. Kyllä, koska jos sanotaan vaikkapa tällä tavalla, että älä käytä pitkiä lauseita, niin siinä sanotaan myöskin samalla, että käytä pitkiä mm. lauseita. Eli mm. se kielimalli ei ole mitenkään superkehittynyt aina liittämään sitä älä-sanaa siihen, jolloin, jos ö, halutaan, niin se, se niin kuin todennäköisesti osaa tehdä sitä oikeita tulkintojakin, mutta jos halutaan kieltää sitä, eli ihan sillä lailla, että vaikkapa halutaan, siis mä, mä halusin tässä itse asiassa tässä kyseisessä kriisiviestintäsuunnitelmassa, esimerkki vaihtuu lennosta jee, niin, niin to, voi, tätä voitaisiin soveltaa itse asiassa kyllä siihen, siihen, siihen ö, Mikäs tämä sisältömarkkinointi blogiin. No niin, mm, sieltä mm. se palautuu. Nyt harhauduin, aivoissa tuli tämmöinen kriisiviestintävaihe <coughs> päälle. Tota, siihen niin, niin voitaisiin vaikka sanoa tällä tavalla, että käytä selkeää ja tiivistä äh, kieltä, käytä lyhyitä lauseita ja siis ikään kuin sen positiivisen kautta hakea ne reunaehdot siihen, että tällainen älä tee sitä tyyppinen uppoa vähän huonommin siihen, niin sanotaan, että just tämä rajoitukset, että jos halutaan, kun, kun chat-GPT on melkein yhtä puhelias luonnostaan kuin minä, ei aivan, mutta siis tiedät itsekin, että sehän tuottaa pitkiä rimpsuja tekstiä hyvinkin yksinkertaisilla asioilla, niin sitä usein on, on hyötyä tällaisessa, että sitä vähän, vähän kehottaa tiivistämään. Taisi olla myöskin näin, että äh, laitoin siihen, että älä, koetin nimenomaan tuota, siinä taisi olla kielto, koska en muuten keksinyt oikeastaan miten, että älä kerro itsestäänselvyyksiä, vaan keskity sellaisiin, olet, niin kuin tavallaan keskity sellaisiin olennaisiin asioihin. Eli ikään kuin yritin sillä täydentää sitä, että se ei tavallaan rupea selittämään projektisuunnitelma, on suunnitelma, joka tehdään, kun halutaan projektia. Näin. Että kaikki nämä saatiin siitä veksillä. Ja, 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 sitten, no pituutta en rajoittanut tässä tapauksessa, mutta että pituutta pystyy myös yrittämään rajoittaa, että kirjoita enintään 150 sanaa. Tosin aika vasta, kun kokeilin tuolla, niin sain tiivistelmä, missä oli 78 sanaa ja totesin, että no onhan tämäkin ihan toteuttaa ehdon, mutta se ei ole aina hirveän hyvä tähtäämään tiettyä sanaa tai merkkimäärää. Sen, senkin olet saattanut havaita, että siinä on sitten vähän heittoja riippuen siitä käskystä. Mutta tämä rajoittaminen, että voidaan ikään kuin saada siihen tällainen, tällainen, että mitä se ei saa tehdä, miten sen pitäisi toimia, on toiseksi viimeinen elementti tässä ja sitten viimeinen on formatointi. Tämä ei välttämättä tule ajateltua, minkä muotoisena haluat tämän vastauksen. Koska sehän pistää tekstiä pihalle. Mutta. Ää se pystyy tekemään tällaista muotoiltua kieltä, puhutaan niin sanotusta markdown-muotoilusta, se ymmärtää sen englanninkielisen sanan parhaiten, jolla se pystyy sitten tällaisilla, tuota, ei, ei HTML-koodeilla, vaan ne, ne tietyt huutomerkki, risuaita, jutut, jolla pystyy, se on se markdown on ihan tämmöinen universaali standardi, niin se pystyy tekemään sinne isompia otsikoita, pienempiä otsikoita, poldaamaan, äh, tekemään italikkia, tekemään listoja ja kaikki, eli se ikään kuin muotoilee sen fiksummin kuin vain pelkkänä tämän muotoilimattomana tekstinä, jolloin se luettavuus paranee, sen otsikoinnin ansiosta, niin se on semmoinen aika perusjuttu, mitä itse käytän, varsinkin jos tuota, laitan sen sen, että pitää saada joku sisältö. Siinä voi myös kehottaa, että käytä väliotsikoita, eli blogitekstiin esimerkiksi, niin se saattaa ne tehdä itse, mutta saattaa olla tekemättä, niin jos halutaan varmistaa, niin siinä voi antaa sitten tällaisen muotoiluohjeen, että käytä ö, väliotsikoita. Ja sittenhän niin kuin mun teknisten alojen ihmiset voi tuohon laittaa, esimerkiksi anna, anna tämä koodina, se osaa laittaa semmoisen kopiopastettavan koodipätkän, jos kyseessä on joku vaikka verkkosuunnitteluun liittyvä, niin siltä voi ihan suoraan pyytää CSS-koodia, HTML-koodia, kerran kokeilin ihan, että tei minulle yksinkertainen verkkosivu, missä on sisäänkirjautuminen ja annan vastaus HTML, niin se antoi ihan toimiva. Ei siellä tietenkään mitään ole taustalla, mutta sen niin sanotun etupuolen se antoi ihan ja kopiopaste sen tiedostoja, ja otti selaimella auki, niin se toimi. Niin tällainen taulukko on myös yksi kätevä tapa muotoilla, Eli se pystyy tekemään ihan sitten, kun sanoit, että tee se taulukkona, jossa on tällaiset sarakkeet, niin se kyllä ihan tottelee näitä. Niin tämä muotoilu on usein sellainen, mitä ei, ei heti tule mieleen, että sillä voisi niin tehokkaasti sitä ohjata. Sieltä saa sitten tosiaan niin kuin just näitä koodeja ja vaikkapa ASCII-taidetta. Kannattaa kokeilla sellaista, jos se saa niitä, niitäkin tehdä, että se rupeaa näistä ASCII-merkeistä sitten rakentamaan niin kuvaa. Se on semmoinen ehkä, en tiedä onko se niin hyödyllinen, mutta ihan hauska mm, kokeilla, mm. mitä sieltä tulee. Mutta siinä on niin sellaiset ainekset, eli, eli se persona, mikä tekoäly on, jolla saadaan tehostettua sitä tiedonhakua, konteksti, joka taustottaa sitä, että mikä, mikä, kuka kysyy, mikä on esimerkiksi toimiala, semmoisia taustatietoja siihen, selkeä käsky, mitä pitää tehdä, se on, se on kriittinen, että se käsky on selkeä, lisätoimintaohjeet tai askeleet siihen, eli teen näin, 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 haluan sitä, haluan tätä ja näin, jonka jälkeen sitten vielä mahdolliset rajoitukset ja tuo formatointi, niin nämä kun ottaa huomioon, niin sillä saa niin aika, aika jämäkän setin, joka usein ohjaa oikeaan suuntaan sillä lailla, että ei siinä välttämättä montaa tarkennusta tai muutosta tarvitse, kun tämän kerralla ajattelee kuntoon, niin se antaa siis huomattavasti parempia lopputuloksia kuin joku ihan, ihan tällainen geneerinen setti. Plus, eikä tässä vielä kaikki, jos haluat, niin siihen voi liittää vaikka esimerkkejä, että jos, jos haluat, että se kirjoittaa Jukka Aalhon tyylillä, niin sä voit siihen laittaa esimerkiksi, jos pyydät sitä kirjoittaa jotain tällaisella tehopromptilla, niin voit laittaa sitten siihen, että käytä kirjoittaessasi, unohdetaan se David Okilvi sieltä alusta, sanotaan vaan, että se on tämmöinen sisältömarkkinointiammattilainen, niin käytä alla olevien tekstien tyylejä ja pistä siihen pari, kolme jotain omaa kirjoitusta niin pitkälle kuin merkkiraja riittää ja anna mennä, niin se osaa pikkusen omaksua sitä tyyliä. Englanniksi taas paremmin, mutta suomeksikin jonkun verran. Että sitten tuota, että pitääkö tehdä semmoinen Testi sitten tämä Turingin testi, että jos menee vaimolle läpi, että onko tämä sinun, niin kuin, sinun vai tekoälyn kirjoittama, että jos vaimo ei rehty luulemaan tekoälyn kirjoittamaan sinun kirjoittamaksi, niin sitten sit olemme saavuttaneet sen Turingin testin mm. tässä mm. tilanteessa. Mm. Mutta sen verran varoitan vielä, että jos esimerkkejä annat, niin älä anna kovin yksityiskohtaisia, siis sellaisia hyvin tarkkoja, että ne kirjoitukset on syytä olla yleisluontoisia, koska se poimii hirveän herkästi niitä asioita siitä ja rupeaa ikään kuin niitä, niitä asioita, mitä siinä esimerkissä on, niin ujuuttaa niitä siihen tekstituotokseen. Niin siksi tämä esimerkkien antaminen ei aina ole mitenkään kannattavaa, koska paljon kokeilu joskus näitä tällaisia, että pyysin kirjoittamaan eri asioita, kävin kopioimassa, oliko tuotteistamisesta, mitä itse, itse olen kouluttanut, koulutan kanssa sitten muissa yhteyksissä, niin Jari Parantainen on tunnetuin tuotteista ja Suomessa nyt jo eläkkeellä, niin hänen blogin tyylillänsä pyysin kirjoittaa, niin hän rupesi itse asiassa laittamaan sitten siinä, tuota, hän, tekoäly on hän, niin, niin tuota, vastauksena rupesi tulemaan sitten, sitten ikään kuin samoja saman sanankäänteitä ja tyyliä kyllä, mutta sinne ujuttautui myöskin tuotteistamisasiaa siihen sitten siihen tekstiin, eli se siitä esimerkistä saattaa myös sitten poimia sellaisia asioita, mitä ei välttämättä haluaisikaan. Mutta siinä tällainen pitki, jos jaksoit loppuun asti, niin nyt sulla on hyvät muistiinpanot ja oikein hyvä rakenne, millä voit lähteä sitten kokeilemaan, että kuinka saadaan tällaisia tehoprompteja aikaiseksi, missä sitten pyritään vähän parempaan sisältöön kuin vain se, että kirjoita minulle sellaista ja tällaista. Hmm, no niin, ja, ja, ja teemme tästä ehkä tekoälyllä tiivistelmän sinne meidän jaksokuvaukseen. kuvauksena. Okay. No, eh, me mehän, no jos kuuntelette tätä jaksoa, menkää katsomaan sillä Niin, No minä lupaan, että minä teen sinne tiivistelmän. Minä, minä, minä olen tehnyt näin, kun meillä on podcast-jaksot, hmm. ja ne on tekstiä, ne on suomenkielistä tekstiä, ja, ja litterointi on tietenkin aikaa vievää, jos se tehdään ihmiskorvin ja käsin. Tämä on olemassa tämmöinen palveluko tekstiks.ee. Se on jonkinlaisen viro, jonkin virolaisen oppilaitoksen ehkä. Ja, mm. ja joillakin yhteistyössä on tehty semmoinen suomenkielinen kilkkarä siihen mukaan. Niin se pystyy tekemään suomenkielisen litteraatteja Jaa. pitkästäkin MP3, jotka on sitten täynnä kirjoitusvirheitä, väärinkultuja sanoja, outoja lauseita, ei tiedä kuka siellä puhuu. Mutta monta testannut semmoista, että mä sieltä tulee noin vaikka yhdestä tämmöistä 45 minuuttia kestävästä jaksosta, tulee noin 15 sivua Microsoft Docsi. Niin, niin tota, kun ne laittaa sopivassa pätkissä, GPTllä sanoo, että tiivistä tämä. Ja, että tässä, tämä on podcast-jakson litteraatti, siinä puhujina on tämä ja tämä. Aiheena on tämä, tiivistäisitkö tämän pätkän. Niin sitten se tekee sitä tiivistelmää. Sitten se tekee tuon samaan niille kaikille neljälle pätkälle. Ja sieltä tulee ulos sitten se tiivistelmä. Ja sitten sanoo loppujen lopuksi ottaa ne neljä tiivistelmää. Se on pienempi tekstimäärä. Ja sanoo siitä, että hei tässä on nyt tiivistelmä podcast-jaksosta. Kirjoittaisitko tästä bullet listanen väliotsikoiden kanssa jakson kuvauksen tiivisten. Niin sieltä tulee, se ikään kuin jännästi käy niin, että se alkupään outo kirjoitusvirheinen – melkein ihmisymmärtämätön litteraatti muuttuu tämän prosessin myötä ihan järkeviksi tiivistetyksi lauseiksi, bullet jossa jopa puhujat on oikein siinä mielessä, että se jotenkin se, että tajuaa sen, kun sen antaa sen nimeen, että kuka siellä puhuu, niin se, se osaa suunnilleen laittaa sen vieraan puhumiksi ne asiat, mitkä on oikeastikin verran puhumia. Niin, niin, juuri tämä, että kun jos tulee joku idea, että pystyisiköhän vaikka joku GPT johonkin, niin yleensä se pystyy ainakin aika hyvin. Hmm. Onpa, onpa aika villi, että ehkä tämä perustuu siihen, että se on myöskin tällainen, kun se on tällainen luonnollinen, luonnollinen kielimalli, eli se syöte ei ole mitään tällaista konekielistä, mitä sattuu, vaan se on, on nimenomaan ihmisen, ihmisen ymmärtämää. Niin mä veikkaan, että tähän on tällainen, tosiaan kun se on, se on, on se, NLP, Natural Language Processing, niin, niin siihen täytyy opettaa tietty virheen sieto, niin mä, mä veikkaan, että jos sieltä, jos sieltä syötteenä on tosiaan jotain tällaista ihan ihmiselle sekaavaa, niin se todennäköisesti arvaa parhaan sen mukaan, mikä se on, ja se arvaus, jos menee enemmän oikein kuin väärin, ja sitä lähdetään tiivistämään, niin, niin tässä ikään kuin, jos siinä ei ole tullut jotain, ihan kardinaalivirhettä siinä ensimmäisessä tiivistämisessä, niin ne jatkotuotteethan on ihan, ihan selkeitä. Ja tosiaan kyllä se ihan semmoista OK suomen kieltä tekee sitten, että just tällaiset varsinkin tiivistelmät ja listat niin on usein vielä helpompia hyväksyä sellaisenaan kuin sitten ihan joku tällainen pidempi kirjoitus tuossa. Niin tuota, onpa, onpa aika jännä. Itse en nimittäin ajatellut arvelin, että kyllä se litteroinnista osaa tehdä tiivistelmää, mutta tämä oli aika villiä, että jos se on se kerta tällaista niin kuin hyvin, ei, ei, täysin selkeää ja tärkeää eikä ymmärrettävää ja paljon virheitä sisältävää, niin aika jännä, että se pystyy noinkin sitten laadukkaasti. Että olet kokenut ihan, että se tosiaan on, on sellaista, että kehtaat omalla verkkosivulla kertojan aani.fi kehtaa, että julkaista mm, näitä mm. sitten. Joo. Niin, siinä alussa lukee, että tiivistelmä on tekemä tekemään, saattaa sisältää pieniä asiavirheitä tai <hysy> tällaisen takaoven olen itselleni jättänyt. Mutta kuitenkin se ja hauska, että ikään kuin vasko oli maista, se hakee sieltä ne asiat ja niitä muutamia kultahippuja, joita sinne jää, josta se tekee sitten sen loppukorun, sen tiivistelmän, niin, niin outoihin asioihin se, se pystyy ja, ja kaikkia kuulijoita, jotka olette tänne asti päässeet, niin ehdottomasti Kehotan kokeilemaan, seikkailemaan, puskemaan sitä rajoille sekä itseään. No, no, siellä sitten joku, joku taas miettii sitä, että no ei, Petri Eklund, viisaan oloisia sanoja kuuluu tämänkin miehen suusta. Haluaisin kuulla niitä lisää. Niin ni, ni, mihin suuntaan osoittaisit tällaisen ihmisen? Kyllä se tässä tapauksessa niin oma verkkosivustoni taustapiru.fi, se on tämä brändi, jolla töitä tällä hetkellä teen, niin sieltä löytyy, löytyy, blogikirjoituksia ja sitten olen nyt LinkedInissä ollut kohtuullisen aktiivinen muutaman postauksen laittanut sinne, niin minua saa ihan LinkedInissä häiritä. Petri Eklundhaulla löytyy ja siitä kun katsoo sitten, että on tosiaan taustapiru löytyy siitä, otsikosta ja näin eteenpäin, niin sieltä pystyy sitten käydä tökkimässä ja ihan olen avoin verkostoituja, että jos, jos haluat verkostoitua enkä tunne sinua aikaisemmin, niin nakkasen vain menemään joko seurantaa, se on mahdollista ja avoimesti tai rohkaistu, vaikka tekemään yhteyspyyntö, pistä vaikka viestiin, että kuulin sinua kertojan äänessä ja tuota, haluaisin verkostoitua, niin sieltä löytyy lisää. Ja tuota, tosiaan Mulla on myöskin tällainen ilmainen e-kirja tai opas, joka itse asiassa vaatii päivittämistä. Ehkä mä ehdin päivittää sen siihen, kun jakso tulee ulos tästä tallennushetkestä, missä on sitten tällaiset tekoälyn chat-gpt-käytön perusteet ja promptauksen perusteet, niin sieltä löydyt sitten ihan, ihan maksutta, pystyy käydä sitten latailemassa sen ja ottamaan. Se on varsinkin suunnattu vasta alkajille, eli jos et ole aiemmin käyttänyt tai hyvin vähän, niin sieltä löytyy sitten näitäkin ideoita, mitä tässä äskettäin sitten sanot. Ja tuota sen verran täytyy vielä palata tuohon aikaisempaan näistä ideoista, että tämä tiivistelmien tekeminen on itse asiassa aika hyvä ihan muutenkin, että tuossa kuvapuolesta ei ole vielä paljon puhuttu, mutta esimerkiksi Midjourney-alusta, jolla pystyy sitten englanninkielisistä tekstiprompteista generoimaan kuvia siellä, tekoäly generoi sieltä sitten aika villistikin kaikenlaista, että sieltä tulee sitten tuota hyvin mielenkiintoinen työkalu, niin sen käyttöehtoja pohdin tuossa, että no kuka ne kuvat omistaa, että mit, mitä niillä saa tehdä, Et kun käsitys on, on ollut aiemminkin, että no niillä saa tehdä ihan mitä tahansa, mutta piti vielä varmistaa, niin mä päätin, että minäpä sitten oikasun ja otin siitä sitten kopypastella sen Terms and Conditions kohdan, missä englanniksi kerrotaan nämä. Ja tuota, pyysin tiivistämään ensin, että kerro minulle mitä te, tiivistelmä tästä, mitä niin tärkeimmät ehdot, mitä tässä on, niin kuin kertoisit 12-vuotiaalle. Eli silloin lähtee kaikki tekninen ja muu lakijarkoni sieltä pois. Ja siitä kävi hyvin, hyvin, ilmi sitten, että sen mitä teet, niin itse omistat. Eli se prompti ja kuva on Midjourneyn vapaassa käytössä, ne saa tehdä niin mitä haluaa, mutta jos sulla on maksullinen, tämä tuota, maksullinen versio siitä käytössä, niin sitten saat ikään kuin täysin vapaasti käyttää ja, ja, myydä eteenpäin ja näin eteenpäin, mitä, mitä haluatkaan sillä sitten tehdä, niin kävi siitä ja sitten tuli yhtäkkiä mieleen tällainen, että hetkinen, näissä Jenkkiprompti-oppaissa monesti sanotaan vielä, siellä ilmeisesti ajattelu ei ole aina niin pitkällä kuin täällä Suomessa, niin sanottiin, että selitä minulle niin kuin viisivuotiaalle on semmoinen, mitä, <hysy> mitä niin kuin näissä tällaisissa ilmasoppaissa tuolla Amerikan maailmalla tulee, niin minä sanoin, no katsotaanpa mitä tämä sanoa, että millä tavalla se sitten niin sanotusti englantilainen tai englanninkielinen yhdysvaltalainen haluaa saada, niin se oli ihan ovella tuota. Vastaukseksi tuli sellainen, että kuvitellaan, että sinulla on, mitä, kuvitellaan, että sinulla on kone, joka pystyy sinun käskystäsi rakentamaan hiekkalinnoja. Ja tuota, sitten se kertoo, miten tämä hiekkalinnan omistajuussuhde menee, että sinä omistat sen hiekkalinnan, mutta jos et ole maksanut, niin silloin tuota, et, et, voi sitä käyttää eteenpäin. Eli se ikään kuin teki tällaisen leluvertauksen tai vertauksen ja rupesi siitä sitten selittämään, mitä se menee. Niin naurahdin, että joo, no tämä kertoo tietysti ihan saman asian viisivuotiaan termejä, että Hyvin ymmärrettävää, mutta et siis tällaisia ikään kuin vaikeista lakiteksteistä tai vaikea tulkinnäisessä, nämä maailman yleisin valhehan tällä hetkellä varmaan on se, että olen lukenut ja ymmärrän ehdot, niin mm -hmm. <laughs> niistä saa sellaisia tiivistelmiä aikaan, niin se on yksi. Ja sitten toinen, mitä ei olla vielä sivuttu, mitä tuossa halusin nostaa esiin, niin ihan generointi myöskin, en tiedä. Kun, kun halutaan vaikkapa ideoita blogipostauksiin tai sisältöihin tai ihan vaikkapa siis bisnesideoita tai tuoteideoita, niin niitä voi pyytää siltä, että vähän tällä samalla tehopromptikaavalla, mitä kerrottiin niin aikaisemmin tuossa, niin, niin laatii siihen persoonan, että onko tuotesuunnittelija kyseessä vai mikä onkaan ja sitten antaa kontekstia, mistä on kysymys ja pyytää vaikka 10 tai 20 ideaa generoimaan ja vaikka arvioimaan jokaisen idean plussia ja miinuksia ja näin eteenpäin, niin sillä pystyy saamaan, saamaan niin kuin yllättävänkin mielenkiintoisia asioita, mitä voi sitten itse katsoa. Osahan niistä on ehkä naurettavia sillä lailla, että ne, ne ovat vähän semmoisia hulluja tyhmiä, osa ei, niin, mutta mä oon itse ajatellut tämän vähän samalla lailla, niin kuin oli tämä maskuoli tuossa, että kun sieltä ottaa sitä massaa, että anna 20 ideaa, anna 20 otsikkoehdotusta, nimiehdotusta, niin siellä on, iso osa saattaa olla sellaisia, että ne ei ihmiselle vaikuta hyvältä, mutta siellä on niitä hippusia joukossa, mistä pystyy sitten tarttuun kiinni ja etenemään, että myöskin niin kuin tällä tavalla ihan luovilla aloillakin voi sitten käyttää tuota, että ihan, ihan hakee vaikka ideoita tai ajatuksia, tai tulipa mieleen, että jos olet vaikka kirjailija ja vähän tuskailet, minkälaisia hahmoja haluaisit kirjaan, niin kerro kirjasta, sano, että olet kirjailija ja pyydä vaikka parikymmentä erilaista hahmoa ja katso, kolahtaako niistä joku, että ei sen tarvitse aina olla, että kaikki pitää itse minun mielestä luovassa, niin sanotusti pitää se luova tuska käydä läpi ja pakolla vääntää, vaan tuota, siinä kun saa tällaista ideointia, niin ehkä sieltä löytyykin joku hahmo, mikä voi sitten ikään kuin sitten taas jalostaa tai kehittää oman näköiseksi ja tehdä sen sielun sinne mm -mm. hahmon sisälle. Mm -mm. Et siinä on niin kun, siinä on muutama, mikä tulee taas tässä luovalta alalta mieleen ihan muutakin kuin vain tekstin tuottamista. mm, -mm. niin, menkäämme siis kaikki GPT-kolmosen, tuottakaamme 20 zombia ja annetaan niille Suusta suuhun sielu, tekoa, henkitystä. <hysy> <hysy> no niin. Kyllä, kunhan pidätte huolta, että ne haluavat aivoja. <hysy> no niin. kiitos, kiitos Petri Eklund aivoistasi, ajastasi, e e prompteistasi. Kiitoksia, oli ilo olla täällä jälleen. Mukava, mukava keskustella tästä aiheesta ja ei muuta kuin minäkin kannustan vain kaikkia kuulijoita, ei muuta kuin rohkeasti kokeilemaan saatat yllättyä ja nimenomaan positiivisesti. Kyllä, no niin ei muuta kuin ensi jaksoon. Hei. Hei. Morjens. Lisää kertojan ääntä osoitteessa kertojanaani.fi. Voit muun muassa hakea vieraaksi, antaa palautetta ja lukea kirjoittamisesta ja kirjallisuudesta. Minä olen Jukka Aalho ja tämä podcast on osa Aalho Media.